Joo, terve taas kaikille, se on Pullamies täällä. Ja mä keksin tänään täksi illaksi, hän tein tänään sen yhden videon, minkä mä uppasin jo YouTubeen teille. Mut mä keksin nyt vielä hyvän aiheen, mistä mä voisin tehdä. Suomen kesä on aiheena. Mun mielestä Suomen kesä on ihan tarpeeksi hyvä, mutta en ymmärrä miksi jotkut sanoo, että se on ihan perseestä se Suomen kesä, koska siinä ei ole mitään järkeä sanoa silleen, koska haluaako ne, on se parempi kuin pelkkää talvea vaan koko ajan. Ja joku tietenkin lähtee ulkomaille, niin kuin mekin lähdetään 22 päivän päästä. Sielläkin tulee sitten vloggia ja vähän kaikenlaista, mitä nyt sattuukaan tekemään siellä. Joo, että kyllä se Suomen kesä on ihan hyvä. On niitä muissakin maissa voi olla huonompiakin kesiä kuin Suomessa. Joo. Sanokaa mitä mieltä te olette Suomen kesästä. Jos haluatte sanoa, niin jättäkää kommentteihin, jos saatais tälle ees se 2 tai 3 laikkia, niin se olisi aivan mahtavaa. Kiitti kun katsoitte, nähdään ensi kerralla, se on moro.